esittelykierros meidän tiloihin. Eli täältä tullaan tähän meidän kahvila, löytyy meidän ruokalista, täällä tehdään tilaukset ja, ja sitten täältä löytyy meidän oman tilan lihatuotteet pakasteena, myyntituotteet, siellä on Savotan tuotteita, paikallisia retkeilytuotteita, elintarvikkeita, lahjatavaroita, kodin tuotteita. Täältä sitten jatketaan matkaa, tää on Vähän tämmöisinä palasina, koska tota niin tämä on rakennettu useammasta liiketilasta. Tämä meidän liiketila on yhdistetty. Löytyy koruja, jotka on paikallisen Saija Lehtosen tekemiä. Siellä on käytetty hirven sorkkaa ja sitten on kalan nahkaa. Sitten me päästään täältä, jatketaan matkaan, niin tänne ruokasolin puolelle. Täällä on sitten asiakaspaikat. Tässä samassa tilassa järjestetään sitten myös sointu kylpy rentoutustunteja, eli tämä tila saadaan verhoilla jaettua vähän pienemmäksi. Ja, ja sitten siellä on meillä patjat, mitkä levitetään lattialle ja tämä muuttuu aivan eri ympäristöksi sitten. Kerran viikossa tiistaisin pidän viikkotunne sointukylpyy. Meillä on pieni ö, tämmöinen kokoustila. Tämä on entinen pankkiholvi, joka on nyt sitten muuttanut muotoaan. Tänne mahtuu noin kymmenen henkeä pitämään pientä palaveria tai kokousta, vaikka sitten kahvin tai lounaan merkeissä. Ja taas matka jatkuu. Mennään tänne ihan perälle saakka. Tänne me ollaan tehty kokoustila. Löytyy nyt meidän uusin tila, mihin mahtuu semmoinen 15-20 henkeä. Ja täältä löytyy AV-laitteet ja, ja tota, niin pystyy myös pitämään sitten pieniä palaveria, miksei tilaisuuksia ja näin. Vähän meillä on vielä jäljellä öö, noita myynti, vaatemyyntijuttuakin täällä, että täältä löytyy pieni varasto. Pieni varasto myös työvaatteita ja ne on kätketty tänne perälle. Semmoiset tilat. Ja nämä äänimaljat. On käytössä aina viikkotunneilla tiistaisin. ja ryhmille tilauksesta pidän myös äänimalja rentoutuksia ja, ja on mahdollista myös yksilöhoitona, henkilökohtaisena hierontana, jolloin nämä maljat asetetaan ihan keholle. Ja ne rentouttaa. Kutsuu sinne omaan kehoon.